yhteistyötaitoihin. Ja sekin varmaan aika tärkeää, kun joutuu tekemään eri alojen ammattilaisen kanssa yhteistyötä. Ja tässähän meillä myös on niitä iso rivi, niin Anssi sanoi mulle, että kannatat sellaista valistunutta diktatuuria. Kerrotko vähän siitä? Joo, siis sen takia, että demokratia on kuollut. No, tässäkin voisi puhua kuinka pitkään, mutta nyt jos puhutaan tästä työn teosta, niin no joo, siis tänään Hesarissa, jos katsoitte, niin siellä arvioitiin nyt niinku puolueiden vaalimainoksia, jotka tuli. Joo. Ja sehän on niinku äärimmäisen surullista katsottavaa ja luettavaa. Siellä ei ole yhtään sellaista, joka niinku puhuttelisi mua, ottaisi kiinni, ottaisi niinku ravistaisi mua tai pakottaisi mut jollain lailla ajattelemaan. Ja se johtuu siitä, että puolueiden tapa tehdä päätöksiä tuollaiset niin vaalien yhteydessä on se, että siellä on komiteoita, joista jokainen haluaa niin pikkusen sorvata ja juustohöylällä vetää siitä ajatuksesta sieltä täältä veksi. Ja silloin niistä tulee tollaisia. Siis demokratia ei toimi silloin, kun päätetään viestinnän kärjistä. Siinä pitää olla joku, joka omistaa sen idean ja ajaa sitä ideaa ja muut toki voi vaikuttaa. Mutta se on valistunutta diktatuuria. Siis tosiasia on se, mitä mä oon väittänyt monta kertaa, että ihan sama asia, että itse asiassa jos ajatellaan yksittäistä ehdokasta, joka on asettu ehdolle, ja se haluaisi tehdä mainontaa, niin sen suurin menestymisen este itse asiassa on se Samperin tukiryhmä, joka sen ympärillä on, koska se yrittää toimia demokraattisesti ja tappaa koko sen persoonan, sen pienenkin persoonan, mitä sillä vielä voisi olla sillä ehdokkaalla. Ja siitä ei tule yhtään mitään. Toi on aika hyvä. Radion puolella törmätään usein, koska meillähän äärimmäisen tärkeää on vain välittää tunteita. Radiohan vaikuttaa tunteisiin enemmän likimain kuin mikään muu media. Joten tämä just, että joku on tehnyt, Turhalla Jussi on kirjoittanut jälleen kerran äärimmäisen hienon radiospotin, mutta sitten se on mennyt vähän kierrokselle ja sitten ei me nyt noin voida sanoa ja ei me noin voida sanoa. Ja kaikki varmaan ymmärretään aika hyvin valistunut diktatuuri tässä, että mitä tapahtuu sinä aikana sille mainokselle, kun se menee tämän rullan läpi. Eli aina se on se yhden ihmisen vahva visio on parempi kuin 10 ihmisen konsensus tässäkin asiassa. Tämä johtuu varmaan siitä, että kun meillä biologinen lähtökohta viestintään on siinä, että mä viestin, ja sitten mä voin viestiä yhdelle ihmiselle tai ryhmälle. Mutta meillä on lähtökohtaisesti aina se viestiä olemassa. Ja jos me aletaan kadottamaan viestiä, me voin viestiä jostain toista asiasta ja muusta, jos me aletaan kadottamaan se viestiä, niin siitä se ei enää toimi. Mä jatkaisin tähän vielä tästä yhteistyöstä, että mehän ollaan usein siellä ketjussa aika loppupäässä, me juristit. Eli meille tulee jotakuinkin valmis konsepti pöydälle ja sanotaan, että tämä tulee huomenna tuossa ulos radiosta tai telkkarista, että viittiksäkkiä vilkasta tuossa niin mielellään vartin sisään tämän. Niin sitten se on niin monesti jotenkin vaikeampi siinä kohtaa, hankalampi lähteä ikään kuin sorkkimaan sitä jo valmista materiaalia. Et monesti kyllä huomaan ajattelevan, että voi vitsi, kun olisitte soittanut silloin heti, kun tämä ensimmäinen diktaattorin idea syntyi, niin mä olisin osannut sanoa heti silloin, että tommoset ja tommoset asiat, kun otatte huomioon, niin fine antaa palaa. Niin sit se on niin kuin monesti vaikeampi lähteä sitä ihan valmista sisältöä sitten kommentoimaan ja muokkaamaan. Että siinä mielessä niin kuin valistunut diktatuuri kyllä, mutta ne relevantit yhteistyökuviot mahdollisimman varhaisessa vaiheessa säästää rahaa, aikaa, hermoja ja toivottavasti säilyttää se luovuuden, mikä on se tärkein pointti. Vielä Tapani. Joo, ja tähän itse asiassa samaan asiaan liittyy budjetti ehdottomasti. Että kun lähdetään tekemään asioita, niin se budjetti pitää sisältää. Sen diktaattorin pitää pystyä hoitamaan homma sillä tavalla, että se budjetti, siellä näkyy kaikki asiat ja nyt ne on otettu huomioon, koska jos käy huonosti, niin yleensä se on budjetin syytä. Koitetaan tehdä niin halvalla asioita, että yksisesti siivotaan tiettyjä asioita pois sieltä. Niitä ei huomioida. Esimerkiksi juristi. Tämä on ihan tarakka totuus. Tämä on kyllä, te olette kuullut erä yhtenä siellä. Näen sen kyllä, kun katselen tuolla mainontaa päivittäin, että juuri just on tässä kohtaa unohdettu. Ja se on tietysti myös, sit saattaa olla kuullut erä, kun teidät jättää pois. No näin, se on usein isompi kuullut erä sitten kyllä jälkikäteen.